Moikka vaan kaikille, meitsi on Robba ja tervetuloa uuden uskomattoman videon pariin. Mis mä oon tällä hetkellä? Jotkut tunnistaa, ketkäköhän tunnistaa mis mä oon? Onko tuttu mesta? Kyllä, mä oon tänään Kasperilla, mutta missä ihmeessä onka... Joo. Siinä on Kasper. Katso tosi nopea, kuka sä oot? En mä tiedä. Se minkä ikäinen sä oot? Kasper. Se ei oo sun ikä, se on sun nimi, come on. 9. Niin, ei. Tai siis kohta 9. Niin, kohta 9. Kesän jälkeen 9. Kassu on mun 8-vuotias siskon poika ja tänään me rakennetaan jotain ihan hullua. Kassu, kato mitä meillä on tää tänään. Tää on, tai siis nää kaikki on, Gravitrax marmorikuularata osia. Marmorikuula. Mitä niistä? Missä ne on? No, mä oletan, että ne on tuo sisällä. Ravensburger on lähettänyt meille aivan jättimäisen läjän. Siis legit, näitä on ihan törkeästi. Marmorikuularadan osia. Näissä on ihan sikana näitä erilaisia lisäjuttuja. Katsotaan, aletaan unboxaa. Tää ensin. Ai se ensin, Venä. Katsotaan. Joo, tää on starter set. Mulla on mitään hajuu varsinaisesti, miten näitä kasataan. Tää on just 8-9. Se on siinä ja siinä, että sä saat rakentaa tää. Niin. Kela, ja mulla olisi enää yksi vuosi, mä en saisi rakentaa tää. Miten? Ehkän sä oot 99. Missä tiedät, että mä en ole 99? Sä oot 19. Aa, niin mun meni sekasin. Joo, olipa huono vitsi, herranjumala. No. Kassu, unboxaa se siitä. Noni, se oli voimakas. Pystyykö näitä niinku yhdistää näitä kaikkia bokseja, kun täällä on enemmän näitä? Kyllä, nimenomaan. Se on se idea, että meillä on tässä tää starter-setti ja sen lisäksi meillä on täällä kaikki maailman lisäosia, mitä voidaan yhdistää tähän. Tehdään maailman kuulein kuularata ikinä! Ei mennä merta edemmäs kalaa. Mitäköhän mulla on tossa? Kalaa. Hyi. Ei oo kalaa, sen se on joku tar... Noni. Täällä on ohja. Nice, mitäköhän siellä näkyy? Me mitään ohjeet tarvitaan. Aloitetaan kasaamaan. Mä haluaisin mä samanlainen kuin tää. Kokeillaan. Toi näyttää niin coolilta. Okei, ehkä me tarvitaankin niitä ohjeet. Hei. Se on legit näkynyt tuolta kameran tätä. Aa, täällä on Suomen ohjeet. Nice. Aa, tuolla on tehtävä vihko, Kassu. Me voidaan tää tehdä mitä kaikkea tää antaa meidän tehtäväksi. Aloitetaan. Meillä on nyt tää pohjalevy tässä. Ja me voidaan kokeilla tehdä tämmönen systeemi. Se vaatii 3, 3 ja 5. Ja noin. Okei, tää on näin helppoa. Mitä ihmettä? Mä olisin kuvitellut, että täällä on jotain rakettitiedettä. Niin täällä on ihan kunnon ohjeet. Ei ku, näitähän on ihan sikan näitä pohjalevyjä. Mä oon ihan väärässä. Toi ei ollut pohjalevy. Tää on pohjalevy. Okei, Kassu irrottelee nyt tosta pohjalevystä noin. Vitsi, niitä lentelee tonne. No niin, nyt meillä on kunnon pohjalevy. Laitetaan se tähän. Ja nyt tähän me voidaan asettaa näitä. Kokeillaan kopioida toi track 1, tai A siis. Tän pitäis olla niinku... Oota. No niin, tää on nyt mitä mitään seuraavaksi, eli noita kiskoja. Vähäks tää on simppeli, tää vaan meni tohon. Noin. Tohon, toi. Okei, okay, se on valmis, kokeillaan. Ensimmäisen testauksen vuoro, on se valmis, Kasper? Joo. Noniin. What? Se ajoo. Se laitetaan se kuula tähän sisään. Ja sit kun halutaan, että se lähtee, tästä vaan painetaan, niin se vapautuu. On se valmis? Let's go! Mut nyt tulee se ihmeellisin osuus, koska nyt me aletaan rakentaa maailman hienointa mitä? Kuularataa. Oh my god! Otetaan kaikista vaikein heti alkuun. Haaste. Seuraavaksi Kasper unboxaa laajennuspaketin. Noni. Nice. Miks sä heittelet niin? Okei, okay, avataan väliin pieni. Avataan tuonne jakelija. Mä oletan, että sieltä tulee yksi osa. Tää on Ravensburgerin Gravitrax Extension Helix. Sieltä tulee tommonen hyrrä. Tai en mä tiedä mikä toi. Tää pääsee monta tyyppiä. Sitten on Gravitrax Extension Dipper. Mä veikkaan, että nää on niitä, mistä niinku nää lähtee. Tosi cool. Ihan hullun näköinen. Mikä tää on? Tää oli siis Extension Turntable. Aa, pidetään nää näissä omissa bokseissaan. Extension Balls Spinner. Toi on kyllä hieno. Kuulin, niin on. Mut kato, nyt tulee tämmösiä putkia. Nää on toi menee alhaalta ja sitten menee ylhäältä. Upeen näköinen vehjä. Näitä aukee niinku semmoista vauhtia nyt näitä bokseita, että mä en pysy perässä. Ei muuten, toinen vihreä. Keksä mitä? No. Ei hyi! Sitten meillä on vielä... Oho, mä istuin ton päälle. Jumas, keke näitä on paljon. Näitä on ihan loputtomasti täällä. Toi on totinen extensioni. Tästä tulee pitkä jakso. Oh my god, nyt mä vasta tajun mitä kaikkea me saadaan aikaiseksi. Herra jumala, kato näiden kokoa. Kassu, me rakennetaan toi. Tää se on. Nyt on tosi. On. Täällä on lisää poksuteltavaa.
Okei, nyt me laajennettiin tää kokonaan. Tää on ihan massiivisen kokoinen tää alue. Okei, me tehtiin kassunkaan nyt hullu päätös. Me aletaan rakentaa tätä vaikeinta näistä kaikista. Kattokaa ton monimutkaisuutta. Tässä selkeästi näkyy, että jos me halutaan rakentaa vaikka rakennelma E, niin se näyttää tältä. Tässä on vaihe 1, sitten on vaihe 2, sitten me voidaan mennä sivulle. Vaihe 3, vaihe 4, vaihe 5, vaihe 6. Ja sitten täällä on 7 ja sitten finished. Vaihe 1. Me nähdään tässä, mitä me tarvitaan tähän hommaan. Okei, nyt meillä on kaikki kasat tätä ykkösvaihetta varten esillä. Eiks vaan? Joo. Sitten seuraavaksi me aletaan kasalla. Sä oot jopa siellä aloittanut. Siellä alkaa. Siis onko tässä tämmönen osa, mikä lähettää tuolta lisää tulee? Mitä? Näittekö te? Ensimmäinen vaihe on done. Katsojat, me tajuttiin, että me aloitettiin tää ihan liian vaikeesta tälleen, kun ollaan aloittelijoita. Tässä menee niinku vähän liian pitkään saattaa aikaiseksi. Kattokaa, tässä on joku vika. Tuo pitäis ampua noin. Mä en usko, että se on vika, vaan se johtuu siitä, että meillä saa kato, täältä ylhäältä tulee isommalla energiaa se tonne noin. Ja se tulee sit kovempaa vauhtia. Mutta meidän pitäis rakentaa se kokonaan. Me aletaan nyt improvisoimaan. Katsotaan, millainen rata me saadaan itse tehtyä, koska toi oli ihan liian vaikea. Ilman ohjeita. Joo. Mä oon nyt kasaat tästä jotain. Ihmeellistä, mitä sä kassuduunaat? Tehdäänkö me sille, että meidän radat yhdistyy? Voitais kokeilla. Varmaan lähdetään tekemään semmoista pohjapiirustusta eka. Niin kuin sanotaan, että esimerkiksi tähän tulisi blokki, niin sit se voisi mennä tuolta tähän. Eli se alkaisi jostain suurin piirtein tuolta ja pyörisi lopulta tänne. Katsotaan tohon. Täydennetään se tällä palasella. Eli tähän tulisi näistä kahdesta suunnasta. Joo, tossa tulee hyvä. Sitten tää vaan joku random kurvi tonne. Laitetaan sit kans tonne. Tässä varmaan kannattaa ottaa tänne joku tämmönen, mutta mä en tiedä niin. Joo, ramppi, mutta toi on liian pitkä. Kato, onko siellä lyhyempää ramppia? Tää osa ainakin tähän hyvä rauppi. Kato, näin. Täällä lähtee oma reitti tänne. Niin. Ja sit toi jotenkin menee tonne tai jotain, en mä tiedä. Boing. Hei, tää on muuten aika hauskaa tehdä ite näitä ratoja, niinku keksii ite. Olettaa, että me saadaan siis jotain aikaiseksi näistä. Tässä nyt spekuloitiin, laitan rampit kassu, jos sä hiffaat no, johonkin. Sit se vois kääntyä tosta. Joo, noin. Toi on muuten hyvä idea. Sitten tää menis tähän. Ja sitten tää vois mennä muutis ramppi tänne. Oh my god, tästä tulee hullu. Tuolta pyörähtää, se menee tästä. Sitten tässä on X-risteys. Ja täältä voi lähteä oma reitti kans. No niin, että tähän mä just tarvitsen. Ai, tarvitsen. Tää mennä noin, joo. Okei, okei. Toisella lankat on liian idas reitti. Ei se haittaa. Katokos, tähän ramppi. Eli sit täältä lähtis joku toinen ja kaikki palaa tähän. Okei, meillä on tämmönen pleksi ja me voidaan laittaa tää tähän. Ja tällä tavalla tehdä tähän toinen kerros. Ymmärrätkö, Kasper? Joo. Tuoltahan vois mennä ehkä reitti tähän. Niin, tää voi, tän vois koittaa yhdistää. Ja sitten tähän tarvitsee laittaa yksi. Miksi tää aika hyviä juttuja? Kato, me voidaan laittaa tähän tunneli. Pitäisikö siinä lähteä uusi? Toi on aika hyvä idea. Kato, se toimii. Mä löysin yhden jutun. Onks noita harmaita vielä? Tota mä tarkoitin. Testissä meidän uskomaton rata Vol 2. Miljoona IQ. Siis mä väitän, että tässä on loputtomasti... Ei toimi, se toimii vaan kerran. Ai toimi. Eli me ei ollakaan miljoona IQ. Ei. Mä väitän, että tässä on varmaan miljoona eri mahdollisuutta tehdä näitä juttuja. Ja siis, tää on nyt vähän meidän oma keksimä rata. Sanotaan, että tässä tulisi 2 vuoden pitoinen video, jos me käytäis kaikki mahdolliset kombinaatiot läpi. Mä väitän, että tässä olisi niin monimutkaisen kuin haluaisi. Täällä on jopa putkia, siis... Jos tähän laittaisi tuli toisen aloituspisteen, niin siitä voisi mennä reitti tänne. Totta. Mut kelatkaa, että oli puoliksi kassun insinöörityötä. Sä olet insinööri. Sä olet insinööri. Aha. Voisi laittaa tänne ohjeeseen tän saman. Meidän rata löytyisi ohjeesta. Tästä saa jotain seiniä tänne ja kaikkea. Siis kattokaa näitä joitain kuvia. Niinku kelaa esimerkiksi rakentaa jotain tämmösiä. Mä väitän, että jos meillä olisi aikaa tarpeeksi tänään, niin ei olisi mikään ongelma. Pitäisikö tehdä tänne nopea semmonen reitti? Tee vaan. Niin siisti. Tää on vähän niinku marmorikuulan ratojen Lego. Sä voit ihan itse tehdä näitä millaiseksi sä haluut. Tähän kyllä jää koukkuun tähän hommaan. Mä oon tehty tätä nyt 2 tuntia. Täydellistä. Voit sä käyttää tätä tunnelia, please? Sä voit laittaa tänne, sillä se tippuu joo tähän. Me ollaan kyllä niin hyviä tässä. Hyvä insinööri. Kuka mitään teknillistä korkeakoulua tarvii, kun voi pelaa Gravitraksi? Niin. Missä se on nyt? No, niin. Ei se haittaa. Tää on hyvä, että se on tunneli-idea. Tiedätkö, mitä mä just tajusin? No. Voisko tää mennä... Noin, ja jatkuu siis siihen vanhalle radalle.
se menee takas ylöspäin. Voi vitsi, kun mä haluaisin, että se kääntyisi tossa tonne. Tai sitten mä haluaisin, että se menisi tässä tonne. Ja kato, se voi kääntyä tohon. Nyt se tippuu sinne. Mut miten ihmeessä tää juttu toimii? Mä en oikein tajun tätä magneettia. Miten se niinku fysiikan lakien mukaan toimii? Se vaan ampasee siitä ihan sikakovaa, jos siinä on toinen kuulava välissä. Ootsä miettinyt asiaa? Mitä käy nyt, jos täältä laittaa tulee kuulan? Oh, sen saa mennä toiseenkin suuntaan. Toimii! Toimiiko? No se menee maaliin, mut se jää siihen. Niin, mut sehän on tässä pointti. Oh my god! Sä sait ne menee kummankin eri puolet maaliin. Niin, kato kun mä vähän käänsin tätä, niin sitten se menikin tuohon. Okay. Tästä tuli hieno. Tästä tuli oikeastaan aika magea. Siinä nähdään, että me tehtiin tää ihan täysin omalla improvisaatiolla. Mä väitän, että tässä saisi vaikka kuin hienoa. Mietit, jos ekas päivässä saa tämmösen, niin mitä saa huomenna? Mä haluais purkaa tätä koskaan. No niin, mutta sä voit tehdä vielä hienomman. Mutta toi on jotenkin siisteen, mitä mä oon koskaan nähnyt. Legit. Tää on ihan super magea. Mut seuraavaa rataa varten sulla on vielä tuolla 4 lisää noita. Sä voit tehdä ihan valtava. Niin, mehän voidaan tätäkin vielä jatkaa. Mä haluaisin niinku tehdä pelkästään tästä jatkoa. Okei, sulla oli idea, mä en estinyt kuvasta. Jos täältä painet tälleen, niin sitten tää menisi näin. Ja sittenhän se menisi tolleen kovemmalla vauhdilla tässä lopussa tonne. Maali. Mut mieti, jos se jatkuisi tästä vauhdilla ja palauttaisi sen takas johonkin ja sit joku hyrrääsim aktivoisi sen. Tai jotain tämmöstä siistiä. Niin. Niin tois loputtomia juttui. Tääkin on tosi siisti. Siis onhan se siisti, että se pamauttaa sen siihen maaliin. Mikä näistä 4 pienestä osasta oli siistein? Oliko se toi tunneli esimerkiksi vai toi hyrrä, mikä heittää sen? Me ei kaikki ehditty kokeilla, mutta mitä mieltä sä oot? Kumpi oli esimerkiksi kivempi, tunneli vai toi? Se oli aika makea. Oliko yksi parhaimmista leluista tähän mennessä? No tää on toi lemu paras lelu. Voit rakentaa tästä niin ison kuin sä haluat. Ja sit sä voit kuvata aina videolle näitä ja julkaista sykä. Ja sit kun sä teet uudelleen ton, niin laittaa WhatsAppiin vaikka mulle. Jos mä pääsen kommentoimaan sille, oh my god, oh my god. Tää on Ravensburgerin tekemä peli ja niitä löytyy nimellä Gravitrax, joten käy ihmeestä siikaa. Mulla on varmasti linkki deskriptionissa. Onneksi mä oon saanut miettiä, miten tää meni. Sä voit kanssa tehdä uuden heti ja mikä on vaan erilainen, ettei sillä ole mitään merkitystä. Tää ei haluais lopettaa koskaan. Suosittelisit sä tätä ihmisille? Joo, ja tosi paljon. Kiitos oikein paljon Ravensburgerille tämän videon sponsoroimisesta. Ja tän kaltaisia videot tulee tämän kesän aikana ihan sikana lisää, joten jätä kanavalle tilauksia, jos haluat nähdä näitä lisää. Se on aivan ilmaista. Kassu, oot sijoittanut kanavatilauksia? Joo. Sen lisäksi sieltä videolle tykkäys, jos me saadaan 12 000 tykkäystä tälle videolle. Me tehdään seuraava osa Gravitrax-pelin rakennusta. Kiitos paljon kun katsoitte. Me nähdään seuraavan videon parissa. Se olis moikka.